Hyvä, kiitoksia kovasti. Aika kovasti oma ääni kyllä kaikuu, mutta toivottavasti saatte selvää. Eli minua pyydettiin pitämään puheenvuoroa ihmislähtöisyydestä ja siten, miten me ollaan työstetty sitten täällä Eksoten vammaispalveluissa niin tätä asiaa. Kiitos Iro, voit vaihtaa sitten. Ja tosiaankin jäi siinä aamulla sitten minulla esitteli, kun ei mikkiään saanut toimimaan, eli on tosiaan projektipäällikkönä niin ihmislähtöinen HP-hankkeessa. Eli silleen tähän taustaa vähän tähän asiaan, miten me lähdettiin työstämään tämmöistä ihmislähtöistä toimintatapaa ja toimintakulttuuria. Heti kun kuuntelin tähän määrittelyyn ja käsitteeseen liittyviä asioita, niin heti huomaan jo nyt, että miten monella tavalla asiasta voikaan puhua. Mutta tosiaankin alku oli sellainen, että meidän vammaispalveluiden johtaja Riitta Hakoma kuunteli Taina Semin esitystä ihmislähtöisyydestä erityishuollon päivillä, ja siitä lähtikin sitten kipinä, että meillä ehkä olisi hyvä tämän asiaa lähteä työstämään niin kuin eteenpäin. Ja sitten alkoikin tämmöinen meillä yhteinen valmennus Taina Semin johdolla, johon osallistui sitten meidän toiminnallisten ja ympärivuorokautisten palveluiden esimiehet sekä päälliköt. Ja se alkoi tuossa vuonna 2016. Ja tosiaankin Taina Semi toimi meidän sitten näiden työpajojen niin kuin valmentajana. Ja se, että mistä se tarve sitten niin kuin varsinaisesti nousi tai tuli meille, niin oli semmoinen, että meillä oli aika vahvasti vielä semmoinen asumisen puolella varsinkin semmoinen hoivaamisen kulttuuri. Ja me oltiin ohjaavaa työotetta jo viety eteenpäin, niin kuin, että sillä tavalla toimitaan, meidän henkilöstö toimii, mutta edelleen oli sitten niin kuin vielä semmoisia hyvin laitosmaisiakin tapoja toimia ja oli rutiineita arjessa ja ajateltiin, että pääseekö meidän asukkaiden ääni niin kuin kuulumiin ja huomioidaanko me itsemääräämisoikeutta tarpeeksi. Ja siihen oli myös se, että lainsäädäntö oli uudistumassa, eli IMO-laki oli tulossa ja itsemääräämisoikeus nousi sitten hyvin niin kuin tärkeäseen ja totta kai ansaitutuksikin niin kuin siihen asemaansa. Eli jos ajatellaan, niin vammaisen henkilöiden ihmisoikeudet ja osallisuus ja tasavertaisuus, niin nousi silleen kyllä niin kuin meilläkin niin kuin hyvin vahvasti, että miten me omissa toiminnoissa tämmöinen asia pystytään niin kuin huomioimaan. Ja niin kuin kaikessa, niin me huomattiin, että henkilöstöasenteissa on niin kuin hyvin erilaisia asenteita, miten esimerkiksi niin kuin suhtaudutaan itsemääräämisoikeuteen. Että sieltä nousi sitä turvallisuus, terveys niin kuin teemaa hyvinkin, ja niistä käytiin paljon keskustelua, eli tarvittiin tosi paljon keskustelua niin kuin tähän asenteeseen liittyen. No, samoin kuin tähän ihmislähtöisyyteen, joka minun mielestä kans nivoutuu tähän samaan. Ja sitten niin kuin kaiken kaikkiaan niin kuin käsitysten tutkimiseen niin aikaa ja tilaa. Ja niin kuin valmennusprosessissa esimiehet kävi valmennusta ja veivät sitten niin kuin samanlaisia teemoja, joita käsiteltiin sitten ihan siellä meidän asumisyksiköissä ja päiväaikaisessa toiminnassa. Ja sitten myös se, että siinä semmoinen lähityöntekijän niin kuin roolin semmoinen uudelleen määrittely tuossa. Aikaisemmin puhuin siitä, että oltiin siitä hoivaamisen kulttuurista, niin kuin haluttiin siihen enemmän semmoiseen ohjaavampaan niin kuin työotteeseen. Ja niin kuin silleen sitä vammaisen henkilön niin kuin omaa elämää tukee sitten ihmislähtöisemmin, niin myös tämmöinen kumppanuusajattelu lähti niin kuin tässä niin kuin
menemään niin kuin eteenpäin. Eli tarve oli meillä niin kuin tämmöiseen muutokseen. Voit Iiro vaihtaa. Eli niin kuin vielä lisänä siinä, että kun määritellään sitä kehitysvammaista henkilöä semmoiseksi itsenäiseksi toimijaksi, niin hän tekee valintoja ja päätöksiä siellä omassa elämässään, niin se muuttaa sitä lähityöntekijän roolia ja myös sitä, niin kuin sitä, myös sitä valtasuhdetta. Eli lähityöntekijällä on siihen työhön liittyviä semmoisia uusia vaatimuksia ja odotuksia. Et päätöksenteko, tuettu päätöksenteko on kehitysvammaisille henkilöille äärimmäisen tärkeää ja kommunikointi on niin kuin on semmoisessa tärkeässä asemassa, jotta me voidaan sitä tuettua päätöksentekoa niin kuin viedä eteenpäin. Ja toisaalta sitten lähityöntekijältä edellytetään niin kuin sitten aiempaa enemmän niin kuin semmoisia psykososiaalisia taitoja sen, että hän päättäisi, mikä niin kuin on niin kuin kehitysvammaisen ihmisen parasta. Ja tässä niin kuin me käytiin tätä prosessia tähän ihmislähtöiseen työskentelyyn, niin tämä nousi kyllä hyvin vahvastikin esille. Eli niin kuin ihmisten semmoinen niin kuin ammattilaisuus tai jotain, että he tietää, että mikä on parasta, että sitten oikeasti tutkitaan, että se ihminen itse on niin kuin oman asioidensa asiantuntija ja hän tietää niin kuin parhaiten, mikä hänelle on niin kuin hyvä. Toki siihen tarvitaan sitä ammattilaisten näkemystä, mutta ehkä se on hyvä kuitenkin pysähtyä sen ihmisen äärelle. Eli niin kuin pyritään neuvomaan ja ohjaamaan ja tarjoamaan tietoa, niin kuin sitten, että jotta se päätöksenteko onnistuu. Voit Iiro vaihtaa. Eli sitten tähän minä olen koonnut niin kuin niitä ajatuksia, mitä mulle tuli sieltä valmennuksen varrelta, niin kuin jossa olin mukana 3 vuotta. Eli tosiaankin Taina Semi oli meillä sitten, joka tätä valmennusta vei eteenpäin. Ja Taina Semillä on todella pitkä kokemus ihmislähtöisen työskentelyn, niin kuin, että hän on työskentelystä, että hän on valmentanut hoivakoteja vanhuspuolella, myös vammaispuolella erilaisia hoivakoteja. Hän on ollut monessa prosessissa mukana. Hän on kirjoittanut 2 kirjaa ja saanut tietokirjailija niin kuin tittelin nytten itselleen. Eli hänellä on aika vahva 20 vuoden ajalta niin kuin tämän asian niin kuin työstämisestä erilaisissa yhteisöissä. Ja se, että ihmislähtöisyydessä niin henkilöstö on ensimmäinen asiakas, että tällä Taina aloitti meidän niin kuin valmennuksen, joka ainakin minun henkilökohtaisesti kolahti heti, että näinhän se asia on. Ja johdon sitoutuminen on äärimmäisen tärkeää tässä asiassa. Et ei niin kuin pelkästään välttämätöntä, mutta tärkeää. Et meillähän päälliköt oli mukana tässä työskentelyssä ja Hakoman Riitta, vammaispalveluiden johtaja, oli niin kuin käynnistämässä tätä prosessia. Ja nyt meillä on sitten tämän hankkeen myötä, kun ollaan aloitettu tämä ihmislähtöinen HP, niin meidän avopalveluiden henkilöstö lähtee mukaan. En tiedä vielä, että ollaanko näin pitkässä prosessissa, mutta startti on ihan samanlainen, että käydään miettimään sitä ihmislähtöisyyttä niin kuin työyhteisössä, että mitä se tarkoittaa ja myös sitä, niin kuin sitä ihmislähtöisyyden määritelmää lähdetään niin kuin käynnistämään. Eli sinänsä se ajatus, mikä mulla itsellä tämän hankkeen myötä niin kuin heräsini, on se, että jos meidän vammaispalveluissa toiminnalliset ja ympärivuorokautiset palvelut on käynyt tämän prosessin, niin se on tärkeintä, että koko vammaispalveluväki on niin kuin
samalla lailla tämän asian pohtimiseen perehtynyt. Eli käsitteen määrittely niin kuin perustuu siihen dialogiin työyhteisössä. Että se, että itse esimiehenä kävin sen valmennuksen ja vein sitten sinne työyhteisöön sen keskustelun niistä teemoista, mitä siellä valmennuspajoissa sitten käytiin. Ja tietenkin, että johtaminen on ihmislähtöistä, että siihen meillä oli työpajoja ja mitä semmoinen ihmislähtöinen johtaminen voi olla. Tärkeää, minkä opin ja minkä vein sitten eteenpäin, oli tämmöiset vastuukysymykset, jotka nousi siinä ihmislähtöisen työskentelyn niin kuin teemoissa. Eli menee ihan työntekijätasolle, toimeksiantoihin, tehtäviin ja niin edelleen. Oli semmoinen huoneen taulu, jonka tein sitten meidän tuota toimistotiloihin, johon olin kirjannut, että mistä vastataan työvuoron aikana, mistä tehtävistä. Ja alkuun se saikin niin kuin silleen, niin kuin vähän semmoista niin kuin, vähän närkästynyttäkin niin kuin mielipidettä, että totta kai me tiedetään, mitä me täällä tehdään, ja totta kai me tiedetään, mikä on vastuuhoitajan, vastuutyöntekijän niin kuin vuoro, ja mistä vastataan työaikana, mutta sitten sijaisilta tuli hyvää palautetta, että oli tosi helppo niin kuin aloittaa työn tekeminen, kun tiesi, että mistä vastaa työvuoron aikana. Ja edelleen on käytössä, ja minä pidän sitä kyllä tosi, tosi hyvänä, ja itsellekin, kun ajattelen, että tiesin esimiehinä, että mistä asioista vastaan. No tietenkin se osallisuuden ja asukkaiden aktivoiminen ja myös se yksinäisyyden niin kuin poistaminen oli yksi semmoinen niin kuin tärkeä asia ja se, että asiakkailla on mielekästä tekemistä. Se oli yksi tämmöinen, että ei ole semmoisia, että elämä pyörii pelkkien ruokailujen ympärillä, että puhutaan ruokailusta ja mitä on ruokailu ja monelta se alkaa tai mikä on kahvi ja mitä voi olla. Että siihen arkeen tulee sitä sisältöä ja sitä aktiviteettia kaiken kaikkiaan. Että tuossa vastuulistalla kun laitoin, niin olin lisännyt siihen, että ulkoilut ja harrastukset, että sen lisäksi, että pidetään huolta niin kuin hygieniasta ja ruokailusta ja lääkityksestä, mutta myös siitä, että vahvistetaan sitä osallisuutta. Ja sitten yksi semmoinen oli meidän niin kuin tehtävä, oli tuo suhdeverkoston luominen, eli lähdettiin tarkastelemaan sitä asukkaan niin kuin suhdeverkostoa, että mitä sieltä löytyy. Että tämä oli niin kuin meidän omaohjaajien niin kuin työtä, että he työsti tämmöisiä asioita tai tämän omaohjattavansa kanssa. Sitten me tehtiin tämmöisiä omakuvamonologia meidän asukkaista, asiakkaista, jotka oli hyvin, niin kuin, vaati paljon työstöä, eli että niin kuin siinä oli muun muassa, että 120 asiaa, mitä tulisi tietää ihmisistä, jotta me tunnetaan se, että varsin semmoinen niin kuin aikaa vievä. Mutta sitten kun työ tehtiin, niin me saatiin paljon myös siihen palvelusuunnitelmaan niin kuin tietoa ja nousi uusiakin asioita, joista ei sitten tiedetty, vaikka oli hyvinkin pitkiä aikoja, että oli asuttu tai oltu asiakkaana siellä toiminnallisen palveluiden puolella, että nousikin sitten uusia asioita. Ja sitten se oli tavallaan semmoista päivittämistä, että ei se, että 10 vuotta sitten oli kysytty, että tykkäät siellä kaurapuurosta vai mannapuurosta, että siinä oli niinku semmoista niinku tavallaan tilanteen päivittämistä, että meidän täytyy myös niin kuin sekin muistaa. Ja sitten oli tuohon kirjaamiseen, että meillä oli yksi valmennuksen osio, oli se, että meillä on asumisen suunnitelmat myös niin kuin suhteessa aina siihen palveluun, että minkä palvelupiirissä ihminen on, niin vertaiskuvana se asumisen suunnitelma, niin myös, että ne näkyy sitten siinä kirjauksessa. Ja se, että ne suunnitelmat
ei ole työntekijöitä varten, vaan ne on asukkaita varten, jossa näkyy asukkaiden toiveet ja hänelle tärkeät asiat. Ja ihan säännöllisesti sitten myös sitten näihin tavoitteisiin ja toiveisiin niin kuin palataan myös kirjaamisen kautta. Kiitos Iiro, voit vaihtaa. Tässä on Tainamme on käyttänyt näitä Tainan, eli oli ihan tämmöinen, vaan vilautan tätä, että tämmöinen kartta, mikä meillä oli sitten työkaluna ja tukena sitten siihen, kun asiakkaiden ja asukkaiden kanssa näitä asioita työstettiin. Voit vaihtaa seuraavaan. Ja tässä sitten taas, niin kuin, tämä on tämmöinen hyvin ratkaisukeskeinen niin kuin toimintamenetelmä, mitä meillä niin kuin käytettiin työstämisessä, että kuuluu tämmöiset ihmekysymykset tähän ratkaisukeskeisyyteen, että mitä jos meidän asukkailla on mielekästä toimintaa ja merkityksellisiä aktiviteetteja jokapäiväisessä arjessa, niin mikä sitten on tulos? No voit vaihtaa, Iiro. Ja tuossa on sitten niin kuin listaa, että miten hienoja asioita sieltä sitten löytyikään, että minkälaisia vaikutuksia sitten siellä arjessa voi sitten olla. Että itsekin olin niin yllättynyt, että mitä kaikkea siinä dialogissa, kun lähdetään käymään ja miettimään, niin mitä sieltä löytyy. Ja se hyvin semmoinen niin kuin tulevaisuuteenkin suuntautuva niin kuin semmoinen hyvä niin kuin näkökulma. Ja sitten tämä vietiin sitten, että tämä oli niin kuin, että tämä on mitä me pohdittiin siellä meidän esimiesten kanssa, ja tämä sama tehtävä tehtiin sitten siellä meidän sitten omissa yksiköissä. Hyvä, kiitos, voit Iiro vaihtaa. Ja vielä, että juttelin Taina Semin kanssa vielä, että miten paljon tätä ihmislähtöisyyttä että on tutkittu ja ulkomailla on tehty työhyvinvointiin liittyviä tutkimuksia ja Taina kertokin, että ne on kyllä ollut hyvinkin positiivisia, että varsinkin hän nosti semmoisen asian, että ihmisten niin kuin arvot niin kuin, ja arvomaailma on tullut niin kuin, tämmöisen ihmislähtöisyyden ja sen kanssa, niin kuin, että toimitaan siellä ihmislähtöisesti, niin se on ehkä niin kuin, ollut semmoinen yksi, joka on lisääntynyt sitten, että saa toimia omien arvojensa mukaisesti ja semmoinen niin kuin, sallitaan semmoinen ihmislähtöinen työskentely. Ja sitten Taina kertoi myös, että on tulossa väitöskirja, että Pamela Jokisalo on ollut tämmöisen kolmivuotisen valmennusprosessissa ollut seuraamassa sitä, on ollut mukana Tainan kanssa ja nyt on vielä tämän vuoden puolella on tulossa sitten väitöskirja sitten tästä. Eli edelleen tätä, että esimies vastaa siitä ihmislähtöisen toimintatavan toteuttamisesta ja jos ajatellaan, niin tässä on, kun on asiakkaan hyvinvointi, henkilöstön hyvinvointi, niin totta kai on vaikutuksia myös niin kuin talouteen ja voidaan sitten puhua tämmöisestä niin kuin sosiaalisesta kestävyydestä. Ja tämä ratkaisu, voimavarakeskeinen viitekehys, oli tässä meidän valmennuksen aikana. Ihmislähtöisyyskäsitteeseen on vaikea tarttua, jos sitä ei reflektoi ja määrittele. Kiitos, voit vaihtaa. Eli kaiken kaikkiaan henkilökunta käyttää ammattitaitoaan asukkaan tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja minulla oli tähän se videoesimerkki ja sain sen Tainalta ja se oli kuvattu meidän valmennuspäivissä, jossa sitten yksi asukkaista tuli kertomaan meille, kun meillä oli teemana itsemääräämisoikeus ja sen tukeminen, että hän halusi itselleen auton ja kuinka vaikea se prosessi oli, että kehitysvammainen henkilö voi omistaa auton. Ja siinä oli myös se, että henkilöstöllä oli kaiken näköisiä
asenteita ja ajatuksia niin kuin meillä kaikilla, että voiko tämmöinen ajokortiton ihminen omistaa auton, mutta siinä oli erittäin tärkeä pointti, minkä takia hän halusi sen auton omistaa. Hän halusi, että koko se asumisyksikön niin kuin asukkaat pääsee retkille vaivatta, ei tarvitse käyttää taksia, sinne saisi pyörätuolin sisälle ja kaiken kaikkiaan hänestä olisi tosi hienoa, että hän voisi istua omassa autossaan. Mutta varmaan laitan sen videon, kunhan saan sitten liitettyä tosiaan linkki siihen videoon, jota käytettiin Tainan kanssa, oli vanhentunut ja sen takia sössin sen mahdollisuuden, niin laitan sen yhteisötyötilaan, että siihen taas tämä tekstitysasia, mutta yritetään laittaa se sinne, jotta kaikki pääsee siitä sitten nauttimaan. Ja sitten lopuksi vielä haluan sanoa, että meillä on yhteistyökumppaneina meidän perhehoitajat, anteeksi, ja niin kuin siitä, miten vaikuttunut siitä olin, että heidän tapa tehdä ihmislähtöisesti töitä on kyllä ollut tosi, tosi hienoa seurata ja tehdä yhteistyötä heidän kanssaan. Tässä minun esitys. Kiitoksia kaikille. Kiitos oikein paljon, Terhi. Meillä on nyt vielä 9 minuuttia aikaa ennen kuin meidän lounastauko alkaa. Voidaan toki mennä pikkasen etukäteenkin, mutta tässä olisi hyvä mahdollisuus esittää kysymyksiä tai kommentteja tai ihan mitä vaan huomioita. Et sana on nyt vapaa. Sieltä Miia Koski kirjoittikin tuonne chat-kenttään, että kiitos, innostavaa kuultavaa. Kyllä. Siellä Katri Seppälä pyysi puheenvuoro. Ole hyvä. Joo, haluaisin vielä kommentoida tätä esitystä, koska mun mielestä tässä tuli hyvin esiin semmoinen käsitetyön soveltamistapa, joka ei tuossa mun esityksessä ollut mukana, vaikka on toki tunnistettu meilläkin projekteissa. Ensimmäinenhän siinä oli se, että voidaan tarvita käsitteiden määrittelyä koulutuksen tueksi. Se on kyllä yksi tärkeä käyttötarkoitus, että pystytään niin kuin tehokkaasti sitä tietoa välittämään koulutuksen yhteydessä. Ja toinen on ihan toiminnan suunnittelu, että miten voidaan ottaa asiat huomioon siellä toiminnan suunnittelussa, niin sekin usein vaatii sitä, että muodostetaan tosiaan, varmistetaan, että kaikilla on se yhtenäinen näkemys niistä keskeisistä käsitteistä. Ja tuossa esityksessä niin mielestäni tuli hyvin niitä piirteitä, mitkä liittyy siihen ihmislähtöisyyteen, ja mä olin niin kuin tunnistavinani sieltä sellaiset keskeisimmät, että ihmislähtöisyys on henkilön voimavarojen ja tarpeiden huomioon ottamista. Ja tavallaan se ihmislähtöisyyden määrittely sitten, jos sitä ajatellaan, niin se saattaa jäädä tämmöiselle hyvinkin tavallaan yksinkertaiselle tasolle. Mutta sitten se, että mihin kaikkeen se ihmislähtöisyys liittyy ja miten se vaikuttaa sitten näihin erilaisiin toimintoihin, niin se on hyvin moninaista ja sitä tuossa kuvattiin selkeästi. Kiitos Katri paljon. Onko muita kommentteja tai kysymyksiä ennen kuin mennään lounaalle?
No jos ei ole tässä vaiheessa, niin sitten mun puolesta voidaan mennä pikkasen etuajassa lounaalle ja palataan tosiaan tähän samaan Teams-linkkiin kello 13.30. Ja iltapäivällä tosiaan luvassa on HV-kyselyn tuloksia sekä sitten pienryhmäkeskusteluita ja sitten ihan viimeisenä sitten kahvin jälkeen evästys sosiaalityön tutkimukseen ja sitten hieman syksyn jatkosta, mutta kiitos teille tästä aamupäivästä ja lähdetään syömään. Moikka!